Terve. On tullut tarkentavia kysymyksiä hälytysajosta. Halusin lisätä vielä yhden asian. Hälytysajossa tuleva ambulanssi tai paloauto tulee takaa. Kun huomaat, niin kannattaa sen väistää ja turvallisesti. Tätä halusin tarkentaa, ja mitä tarkoittaa turvallisesti väistää. Se ei tarkoita äkkiarrutusta. Ja se tarkoittaa sitä, että fiksusti silloin kun tilanne on siihen sopiva, vilkutat oikealle Siirryt vähän sivumalle ja annat sille autolle tilaa. Kannattaa tässä käyttää tieliikennelain lisäksi myös maalaisjärkiä. Jos on kapea kohta tiellä, niin älä pysäytä autoa sinne. Seuraava on vielä liikennevalot. Liikennevalot on sinänsä se spesiaali tilanne, että tieliikennelain mukaan autoilijan pitäisi topata auton, jos on punaiset valot päällä. Jos takaa tulee kuitenkin tai edestä tai vaikka sivusta hälytysajoneuvo, niin sen pitäisi kuitenkin väistää niin, että mahdollisesti sille tulisi tilaa tai vapaa väylä ohikulkemaan. Siihen silloin on sallittua myös ajaa päin punaista tai ajaa ohi punaisen valon, jotta se hälytysajoneuvo mahtuu siitä pois. Tästä aiheesta on tulossa vielä video. Pysykää kanavalla.